Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Innosta, osallistu ja verkostoidu nuorisohankeseminaariin. Minun nimeni on Seminaariveli. Niin, mutta minkäs teet, jos se on jotenkin menossa? Kukaan meistä ei halua mennä ryhmään, joka on kuollut. Kuinka moni meistä menee foorumille, jossa uusi viesti on vuosi sitten ja menee sinne kirjoittamaan, että hei, nyt olisi akuuttia asiaa. Ei kukaan. Mutta jos siellä foorumilla eilen ja tällä päivällä ei ole joku linkannut ja sanonut jotain, niin kyllähän mekin mennään sinne foorumille, koska siellä on pöhinää. Me halutaan olla siellä, missä tapahtuu. Niin myös sosiaalisessa mediassa. Kannattaa oikeasti palkata agentteja. Ne toimii. Me tehdään kans sitä meidän mediatiimillä. Jos mä teen tapahtuman, niin sit mä sanon kaikille, että nyt käytte tykkäämässä siitä. Ja sit kaikki mun tiimiläiset käy tykkäämässä ja kaikki käy kirjoittamassa seinälle ja kaikki käy niinku päivittämässä sitä ja käy sanomassa, että vähänkö siistiä. Yhdistä resurssit. Yhdistä resurssit. Tunne itsesi, tunne muut. Tunne itsesi, tunne muut. Jaa osaamistasi. Ja osaamistasi. Älä tee turhaa työtä. Älä tee turhaa työtä. Muista parastaa. Muista parastaa. Tiedota. Tiedota. Ole avoin. Ole avoin. Myy itsesi. Myy myös muut. Ei kun kumppanit. Annetaan nämä autos aplodit. Tanssiryhmä Likiletkis esittää. Hei! Eurooppalaisuus on in. Onko mukaan? Rajat ei ole enää yhteistyöeste. Joo. Eli nyt on tarkoituksena, että tässä näette tämän henkilön, niin teidän tehtävänä on nyt miettiä sille ihmiselle identiteetti, että kuka se on, mistä se tulee, minkä luontoinen se on, niin mitä se tekee mahdollisesti työkseen, minkälainen perhe sillä on, missä se asuu, harrastaako se jotain. Kaikki on mahdollista niin paljon kuin keksitte asioita. Ja mietitte vaan, että mitä te pystytte tuon kuvan perusteella miettimään tai vaikka teillä on sellainen olo, että näette, että te voitte tuon kuvan perusteella sitä tietää, niin silti teille varmaan tulee joku mielikuva väistämättä. Nämä alkuaina teki semmoisia iltoja niin kavereiden kesken, että kokoontuvat jonkun luokse soittamaan levyjä ja kuunneltiin sitä musiikkia ja keskusteltiin siitä. Ja OIFM toi sitten mahdollisuuden, että voidaan mennä jonnekin muualle ja joku muukin voi kuunnella sitä samaa musiikkia. Levyhylly on tässä. Nuoret käyttää sitä, mutta suuri osa soitettavasta musiikista kyllä tulee sillä tavalla, että ihmiset, jotka tulee tekemään lähetyksen, niillä on omat musiikit mukana. Mutta esimerkiksi sitten varsinkin nuoremmalle ihmisille, että joku 16-kesäinen, kun ei ole kauheasti niitä levyjä keretty ostaa. Ja tänä päivänä ei edes hirveästi nuoret osta, kun Spotifysta löytää kaikkea, YouTubesta löytää kaikkea tai MySpacesta. Mutta semmoiset aktiiviset musiikkifanit, niin nehän ostaa totta kai levyt itse. Mutta meillä on Sillä tavallaan menettäjän sillä. Tässä on vettä ja tässä on kahvia ja täällä on mehua ja sitten tästä voi ottaa viineriä ja pasteja. Mitä järkeviä kirjoja ei ole semmoisia?
Jos ei, niin sitten Facebook. Joo, Facebookissa myös. Ja ihan mulla sun ruvennut nimen vajaa soittaa aika sinne. Auttaisiko se mitään, jos minä yritän onnella noin? Joo. Voi tuoda. Ei mulla nyt ole mukana, mutta mä voin vaikka postissa lähettää sulle. Joo, tai Facebookissa. Facebookin kautta. Jos mä laitan ne siihen jotenkin. Jos sä saat Se on niin ottaa kuvan niistä ja laittaa siihen. Sitten jos leikkaat siitä kuvasta se alas on. Niin. Ihan hyvin, niin sitten sinä ottaisit vapaan. Mene vaan. Niin totta, se menee yksi. Ja mä saan niin kukaan mieleen. Yes. Mutta sä et tiedä kuka on merkkuja ja kuka on jakeja. Se on vaan rohkeasti. Eli siihen salasana on Semma 2010. Älä vaan ihan 4-1. Nytpä kunnolla. 3-2. No niin, tsemppiin. Ihan pikku. On ne kivempi kuin kaksi. En mä en tykkää, että se on haamassa ees. Huomenta vain kaikille. Se oli veli... Mikäs tän nimi oli? Seminaariveli paikalla, jotka eivät eilen ole paikalla, niin esitellään hänetkin tässä, että tässä on seminaariveli. Näette mitä tapahtui eilen. Siellä oli tanssittu lekkajenkkaakin ja tämmöistä, josta mä en tiedä mitään. Mutta kiitoksia vain vielä eilispäivästä. Se oli mielenkiintoinen päivä ja iltaohjelma oli myös hyvin hauska ja hyödyllinen. Ainakin minä opin siellä taas uusia asioita. Ja sain joululahjavinkkejäkin, nyt mä tiedän mitä minun lapseni haluaa joululahjaksi sellaisen interaktiivisen pelin. Mutta tänään edetään, eli työpajosta siirrytään hieman perinteisempään seminaari aamupäivään. Ja tänään on tarjolla tämänlaista ohjelmaa. Eilen vähän kerrottiin, että tässä maaseudun kehittämisohjelmassa, tai sivuttiin niin, että maaseudun kehittämisohjelmassa meillä on joka vuosi eri teemoja. Ja ensi vuonna meillä on teemana maaseudun nuoret aikuiset ja siitä. Kerron siis lyhyesti, että miten nuoret on tässä Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelmassa, joka on tämmöinen paksu ohjelma-asiakirja, miten ne on siinä otettu. No, miten nuoret siinä näkyvät ja sitten vähän tuosta, mitä ensi vuoden viestintäteemaan on suunnitteilla. Ja siihen toivon myös teiltä sitten ideoita ja kommentteja.